No joo. Tehdään vähän soluvärjäystä. Kokeillaan vähän tällaisella Floetrollilla. Löytyy Kärkkäiseltä. Laitetaan sitä ensin tonne pohjalle vähän. No. Ja tällä pystyy tekemään montakin jakkoa yhdellä. Sitten on sekoitettu vähän tuohon Floetrolliin tämmöstä. Tuossa kertakäyttö kahvikupilliseen puoli teelusikallista tällaista. Ja sitten sinne on laitettu muutama tippa tällaista silikooniöljyä, löytyy kas Kärkkäiseltä. Ja niitä on nyt sekoiteltu tällaisiin 100 millin pulloihin. Ja on tommonen nokka, niin on helppo laittaa tonne. Sitten tuolla lähdetään laittaa sinne väriä. Vähän pinkkiä. Noin. Sitten laitetaan vielä pikkusen vihreätä tuohon. No, sitten mä otan vähän kelmua. Päälle vähän laitetaan noin. Sitten tipautetaan se kelmu tohon. Katsotaan, että se menee tonne reunoille asti kunnolla. Tosta yksi käsipaperi valmiiksi. Sitten mä otan niiden nurkista vähän kiinni. Vedän yhteen ja sitten tässä keskellä pikkusen pyöräytellään näin. Sitten mä otan tämmösen pikku toho ja vähän noita saada ilmakuplat pois. Samalla vähän noita soluja muuttaa tuo lämpö tohosta. Sitten ihan pikkusen otetaan. Mulla on kiekkona on yksi Kastaplastan stooli K1 muovilla, valkoinen. Laitan sitä ihan pikkusen vinos tonne, ei paljon. Ja sit kun se osuu, niin jätetään vai paineta yhtään, muuten menee solut rikki. Itse on mitannut ton lämpölampun etäisyyden niin, että se pysyy siinä 4-5-50. Tekijäkon lämpötila, ettei mene korkeammaksi. Se on nyt 90 wattilla tuo mun lämpölamppu. Sitten se saa olla siinä
Mä oon antanut olla sen 2,5–3 tuntia ja sitten sen jälkeen mä oon vaan ottanut kiekon ja pessy. Katsotaan minkälainen tulee. No joo, kiekko on ollut sen 2,5 tuntia nyt suurin piirtein tuossa lämpölampun alla. Nyt voitaisiin vähän putsaa ja katsoa mitä tuli. Vähän voi enimpiä pyyhkiä, niin ei sitten pesuveteen tuu kaikki tuo trolli. Mulla on täällä fairia. Siinä on hyvin yksinkertaisen värjäyksen lopputulos. Saatiin vähän sävyä siihen ja onhan tällaista nyt mukavampi heittää. Ja tuon voi tosiaan tuon väri käyttää vielä toiseenkin kiekkoon. Mä oon käyttänyt 3 kiekkoon välillä saman pohjan. Eli tuohon voidaan laittaa nyt lisää värejä vähän. Tänne vähän lisää vinkkiä. Tää vähän nyt keltaista tähän keskemmälle. Just mä haluan vähän enemmän vihreitä näkyviä. Laitetaan tänne väliin. Noin. Sitten taas sama kelmua. Sitten taas laitetaan kelmua vähän sinne. Niin vaan, että se osuu vähän tuohon ihan reunimmaiseen väriin. Vähän tuohon päälle. Sitten taas vaan kulmistakin voidaan kääntää vähän toiseen suuntaan. Otetaan ilmakuplat pois ja vähän saadaan tuolla lisää sitä. Sitten vaan kokeillaan tämmöiseen pinkkiin kompassiin, että miten tuo väri näkyy tässä sitten. Tuolla näkyy vielä ilma. Tarrojakin. Se on siinä ja sitten viedään vähän valoa. Noin, ja taas 2,5–3 tuntia.